Terve kaikille ja tervetuloa kuuntelemaan Zillari-lehden haastattelua. Olen Virve Kuutar, Zillari-lehden toimittaja, ja mukanani tässä ovat kaksi todellista slangitaitajaa, gurua, miten heitä nyt nimittäisi, eli slangiproffa Heikki Paunonen ja Zillarin monivuotinen pakinoitsija ja radion ja muiden pakinoitsija Raija Tervomaa. Ja tänään meillä on aiheena, miten saa slangilla väriä tekstiin, mutta koska kirjamessujen teema on valta, niin päätin ensin kysyä sekä Raijalta että Heikiltä, miten valta on näkynyt slangissa? Ja jos Heikki, joka on tutkinut slangia hyvin hyvin pitkään, niin kertoisi, että miten slangi on, tai valta on näkynyt slangin käytössä? Joo. Onko tämä päällä? Hyvä. Jos me lähden liikkeelle siitä, miten slangiin suhtauduttiin 100 vuotta sitten, niin ensimmäinen slangilla kirjoitettu kirja on tämä Eero Salolan Ilman fritsaria. Ja ensimmäinen kappale sen alkusanoissa on: tällaisen kirjan laskee käsistään jonkinlaisella varovaisuudella. Aihe, jota tässä käsitellään, on vaarallinen. Se saattaa synnyttää ankaria vastalauseita sellaisten taholta, jotka näkevät katupoikakielessä vain heijastuksen nykyajan alhaisesta henkisestä tasosta. Ja tämä sai aikaan sitten aikamoisen mekkalan, ja heti sitten siitä kirjoitettiin tämmöinen murska-arvio. Tunnettuahan on, miten helsinkiläisillä pojilla on oma kielensä, jota vastaan sanotun kaupungin opettajat saavat taistella opetuksessaan. Tämä kieli on mitä kauheinta sekasotkua, mistä pitäisi pyrkiä vapautumaan. Ja mennäänkö vielä sitten tähän yhteiskunnalliseen valtaan? Lehdissä, varsinkin työväenlehdissä 20-luvulla, kirjoitettiin ja katukieltä käytettiin lyömäaseena. Suomen Sosiaalidemokraatissa kirjoitettiin vuonna 1925 kommunistien tiedonantajasta tähän tapaan: niin kutsutun työväen sosialistisessa puolueessa on koko joukko rehellisiä työläisiä, jotka päivänvalossa häpeävät pitää oman puolueensa äänenkannattajaa, tiedonantajaa kädessään, koska tämä, anteeksi sanomalehti, käyttää usein sellaista katukieltä, jota kurjinkaan katuhulikaani suostuisi selvänä tekemään. Ja vielä yksi. Katukielen käytöstä moitettiin myös korkeita virkamiehiä. Elokuussa 26 Suomen Sosiaalidemokraatissa taas siinä hampaisiin joutui eduskunnan oikeusasiamies ja Helsingin yliopiston oikeustieteen professori Bruno Salmeen. Siinä sanottiin hänestä: kun herrasmies kehtaa sanoa, että meidän vankiloissamme ruuassa herkutellaan, niin on jo se edesvastuuttoman miehen puhetta. Mutta ei noiden väärien tietojen levittämisessä kylliksi, vaan kun herra tohtori ja professori kuuluu vankeja puhuttelevan sörkan perällä oppimallaan katukielellä, niin se on enemmän kuin liikaa virallisessa asemassa olevalta mieheltä. Vaikka puhuteltavat ovat vankejakin, niin pitäisi heille sentään käyttää sivistynyttä kieltä. Eli näin slangista, eli silloin vielä katukielestä, niin puhuttiin 100 vuotta sitten. Mutta ei myöhemminkään slangi ole ollut mitenkään hyväksytty kieli. Ja Raijahan on ollut opettajana koulussa, niin näissä 20-luvun sitaateissa juurikin puhuttiin siitä, miten koulusta piti saada se hirveä katukieli pois, niin mitenkäs sinun opettaja-aikoinasi, saiko skidit bamlaa slangia silloin? Joo, mutta kuuluu, joo. Ekaksi tulee mieleen oma kouluaika, kun meitä oli sörkän kulmilla kasvaneita tyyppejä, vaikka kuinka paljon, ja ne pantiin sitten oikeaan oppikouluun. Ja siellähän piti puhua kirjakieltä, niin aine vihkossa
jo pelkästään kiva sanan käyttö omassa aineessa, kirjoitusaineessa, saattoi saada aikaan 9 pisteen virheen, koska se oli huonoa suomea. Mutta sitten toinen esimerkki mun omilta opiskeluajoilta, mä kohta vastaan sun kysymykseen, mutta on, mulla on tapana eksyä muille poluille, mutta oman opiskeluaika Helsingin opettajakorkeakoulussa yksi kuvaava esimerkki tästä. Mulla oli näytetunti kaloista ja mä olin kauniisti kulkenut tuolla kauppatorilla aamulla ja ottanut mukaan oikeita kaloja ja tehnyt kaikenlaisia kuvioita ja pidin mielestäni oikein kelpoisen tunnin sitten niille oppilaille, niin kritiikissä aineenvalvoja sanoi minulle, että tuollaista kieltä olen kuullut viimeksi Sörkässä ja Rööperissä. Joten hän siis tarttui siihen mun puhekieleeni, joka ei ollutkaan ollenkaan soveliasta opettajalle. Mutta omassa työssäni niin en muista, että olisi kovastikaan katsottu, millaista kieltä puhuttiin, ja sattuneesta syystä en varmaan ole kovinkaan paljon slangisanoja oppilaiden puheesta enempää kuin kirjoituksistakaan karsinut. Päinvastoin jonain vuonna käännettiin Kalevalan runoja stadin slangille oppilaiden kanssa, eli me harjoiteltiin tätä mun omaa syntymäkieltäni. Heikki, olet tutkinut slangia pitkään, mutta jos muistan oikein, niin yliopistossakaan slangi ei ollut mikään kovin suosittu aihe. Joo, yliopistossa ei slangista juuri mitään graduja tai muita saanut tehdä. Mun opiskeluaikaan osuu suomen kielen johtavan professori Martti Rapolan koulusta ja kielestä pitämä puhe. Ja siinä hän sanoi näin. Edellytyksiä niin sanotun hyvän kielen jatkumiselle on epäilemättä olemassa. Sen perusteita horjuttavia vaikuttajia piilee yhteisön keskuudessa kuitenkin hälyttävän paljon. Slangi, joka alkuaiheiltaan on kehittymättömyyden apukieli, ei ota väistyäkseen vielä senkään sukupolven keskuudesta, jolta olisi oikeus vaatia kypsyneen ihmisen kielitottumusta. Hän oli siinä vaiheessa kyllä jo eläkkeellä, mutta hänen sanansa painoi. Ei siellä, kun M.A. Numminen halusi tehdä tutkimuksen stadin slangista, niin ei hän saanut sitä tehdä. Hänen piti tehdä se sitten tuolta kotiseutunsa murteista. Kiitos. Sitten pienenä aasin siltana tämä sitaatti on myös yhdestä Heikin esitelmästä. Tuo helsinkiläiskieli karsiutuu tietysti ajan mittaan koululaisten täysi-ikäiseksi tullessa pakostakin pois. Eihän sitä sovi käyttää vakavissa asioissa tai minkäänlaisissa julkaisuissa. Mutta mehän olemme tässä Zilarin keskustelun tiimoilla juurikin, ja Zilarissa paljonkin kirjoitetaan slangia. Ja yksi ensimmäisiä slangin käyttäjiä pakinoissa on ollut Juhani Mäkelä, joka on tosiaan saanut tämmöisen slangipakinoitsijan alkunimen. Mutta Raija itsekin on kirjoittanut slangia, ja nyt seuraavaksi kysyisinkin, miten slangia voidaan kirjoittaa. Ja mietin sitä, että miten slangilla voidaan saada juurikin väriä tekstiin. Ja yhtenä esimerkkinä esimerkiksi Raijan kirja, Oho kallista kotia, bykattiin uusi hima. Eli kirjaan on kirjoitettu osittain suomea, osittain slangia. Mistä sait, Raija, tällaisen idean, että käytit molempia kieliä? Mä en tiedä. Se tuli ilmeisesti siitä, että sitä uutta himaa, vanhain kotia, joksi me sitä kutsumme itse, niin sitä bykattiin siihen aikaan, kun mä aktiivisesti tein niitä radiopakinoita. Ja silloin mulle tuli mieleen, että samaan aikaan, kun
päivitän sitä talon rakentamisen edistymistä ja yritän ottaa selvää kaikista piiruista ja kakkosnelosista ja muista tämmöisistä, että ne pääsis kirjan kansiin ja olisi jotain, jokin paikka, mistä niitä tarkistaa. Niin ajattelin, että jokaisen kuukausijakson alkuun voisin omat tunnelmani kirjoittaa omalla kielelläni, joka oli silloin voimakkaasti mulla mukana tämä slangi monessa asiassa. Olet kirjoittanut paljon muitakin pakinoita. Mikä oli ensimmäinen tämmöinen pakinakokoelma? Se oli Mutsi ja mä, joka ilmestyi muistaakseni 2015. Joo. Ja en tiedä, oliko äidin kaipuu vai oliko jotain muuta nostalgiaa, mutta se on täynnä näitä lapsuuden muistoja ja miten Mutsi duunasi nämä jutut näin ja Mutsi teki aina näin ja Mutsin kanssa tehtiin semmoista ja kun mä olin snadi, niin tehtiin semmoista ja mentiin sinne ja tänne ja tonne. Ja sen saama suosio, kiitos vaan kaikille lukijoille, sen saama suosio innosti. Siitä lähti muun muassa tämä radiopakinointi sen kirjan jälkeen, tai itse asiassa oli jo aikaisemmin. Ja no olin mä jo tehnyt semmoisen kirjan, noita vanhoja muisteloita leikeistä, joiden jälkeen niin alkoi tämä radiohomma. No Heikki, olet kirjoittanut tosi paljon slangista, mutta itse asiassa slangiksi innostuit kirjoittamaan vasta muutama vuosi sitten. Mistä se johtui? No se johtui siitä, että Virvellä oli semmoinen ajatus, että tehdään slangin kirjoitusopas. Ja siinä annetaan erilaisia ohjeita, miten slangiksi voisi kirjoittaa. Ja sitten siinä kävi niin, että ensimmäinen, joka oppi sen oppaan avulla kirjoittamaan slangiksi, olin minä. Mä kirjoitin slangiksi koko kaiken sen, mikä oli mun osuutta siinä. Ja se tuli ihan vahingossa. Mä olin vaan ruvennut pistämään reunamerkintöjä slangiksi ja Virve sanoi, että sehän kirjoitat slangiksi. No sitten mä kirjoitin slangiksi. Joo, kyseessä on kirja Skriva Snyggisti. Ja oli tosiaan hauska, kun alun perin Heikki pyysi, että mä voisin slangintaa hänen osuutensa. Ja näin me oltiin vähän jo sovittukin, kunnes sitten kävi tosiaan niin, että hän rupesi itse kirjoittamaan slangia. Ja on sen jälkeen kirjoittanut myös Zillariin slangilodjut ja osan omista muistakin jutuistaan niin slangiksi. Eli jäi koukkuun tämän kirjan kirjoittamiseen. Mun jäi mieleen, sanoit, että slangi tuli vahingossa. Siis mullehan joku on kysynyt, että mistä sulle se slangi tuli. Mä en tiedä, se tuli vahingossa. Se oli siis kieli, joka oli jossakin. Se oli kieli, joka oli jäänyt Sörkästä Hämeentien ja Pääskylän kadun kulmasta, Pääskylän rinteen puistosta, Kulmavuoren kadun kulmilta, niiltä kulmilta, missä kundit puhuivat slangia. Ja me friidut notkuttiin niiden perässä ja koitettiin olla mukana messissä, jengissä. Ja se vaan oli jossakin. Se tuli vaan. Se tuli vahingossa. Mistä se, Heikki, sulla tuli? Oliko se kuitenkin sunkin skidiaikojen oma kieli? Oli. Sieltähän se tuli jostakin tiedostamattomasta. Ja silloin kun me kirjoitettiin, niin me saatoin herätä yöllä vaikka 3:00 ja mulla oli mielessä, että tosta nyt tulee yksi sivu tai 2 sivua. Mutta se piti kirjoittaa heti, muuten aamulla se olisi ollut sitten unohtunut. Että se vaan jostakin se vaan tuli. Että se ei, en mä koskaan kääntänyt slangiksi, vaan jotenkin asia ja kieli tulee yhdessä.
Tässä itse asiassa tämä sitaatti, minkä mä luin, että väkisinkin tämä hirveä helsinkiläiskieli jää, kun koululaiset tulevat täysi-ikäisiksi. Niin itse asiassa Heikki ja Raijahan on esimerkkejä siitä, että se on teillä jäänyt, kun tuli täysi-ikäisiksi. Ja se on itse asiassa ihan totta. Mulle slangi on siis ihan mun kanssa himan kieli. Meidän faija puhuu aina meille slangia. Mutta sehän on totta, että eihän työelämässä valitettavasti voi puhua kaikkien kanssa ja joka paikassa slangia. Mutta mä aina sanon, että enhän mä puhu englantiakaan niiden kanssa, jotka englantia osaa. Eli samalla tavalla slangia voi vaan olla niiden kanssa kuin boniaa, mistä puhutaan. Vai mitä? Joo, niitä vaan on, alkaa olla, siis meitä vanhan slangin puhujia alkaa olla vaan valitettavasti yhä vähemmän. Katse kääntyy tuonne yläkertaan, kun rupeaa miettimään vanhoja slangikavereita. Tämä nykyslangi on värikästä varmaankin, mutta se on mulle niin vierasta, että mä en kerta kaikkiaan tajua sitä yhtään mitään. Varsinkin, jos mä luen niitä, mitä nuoret on kirjoittaneet slangilla. Mutta kiva heille. Heillä on oma kielensä. Mites Heikki, sä varmaan enemmän boniat sitä nuortenkin slangia, kun sulla on näitä lähipiirissä slangin taitajia. Joo, mulla on. Mä oon kerännyt slangia 70-luvulta lähtien ja kerään sitä vieläkin. Ja mulla on ollut sitten, pojanpojat on ollut tosi hyviä slangioppaita. Ne on asunut Vuosaaressa, käynyt siellä koulut ja niillä on jengit, mitkä vieläkin pitää yhtä. Ja niiltä sitten on kyllä tullut tätä uutta slangia. Käytätkö sä itse niitä uusia slangisanoja, kun sä skrivaat? En mielestäni juuri ole käyttänyt. Et kyllä ei se, no jotakin, mutta vähän sitten, että mikä nyt istuu. Itse asiassa onkin mielenkiintoinen tämä slangin niin kuin eri ikäkerrostumat. Eli mä erittäin hyvin ymmärrän sekä Heikin että Raijan slangia, koska se on lähellä sitä mun faijan slangia, mitä mä oon itse oppinut. Mulle joku kerran sanoikin, että miten noin nuori Friidu, siis minä huom, niin puhuu sellaista vanhaa slangia, mutta sehän johtuu tietenkin siitä, että mä oon oppinut sen faijalta. Ja se, että tämä nuorisoslangi, niin kerran sitten erehdyin oman poikani aikana sanomaan, että ootte sitten menossa johonkin chillailee, niin poika sanoi, että mutsi hei, älä viitti käyttää tollaisia sanoja, kun ei ne sovi sun suuhun ollenkaan. Eli tämä on myös totta, että tietyt sanat on niin tietyn ikäkauden sanoja, eli ne ei sitten sovi välttämättä kaikkien käyttäjien sanoihin. Mutta muuten slangilla voi kyllä sitten spaissata, eli maustaa tekstiä. Miltä se teistä kuulostaa? Voiko slangia käyttää vain vähän, ettei kirjoitakaan koko juttua slangiksi? Raija. Miksei? Riippuu tietysti tekstistä ja lähinnä niistä, jotka sitä tekstiä lukee, jonka olet kirjoittanut. Koska joku saattaa närkästyä, jos johonkin hyvin tärkeään panee paljon slangia. Että siinä on tietysti vieläkin se, että ei ihan kaikki tykkää. Mitäs mieltä sä oot, Heikki? Kyllä, musta voi ottaa. Se on tämmöinen vähän niin kuin buffetpöytä sitten kanssa, että siellä on vähän kaikkea kaikille ja mikä siitä ottaa. Varsinkin sitten, jos kirjoittaa semmoisesta aiheesta, joka liittyy nyt enemmän nykypäivään, niin silloinhan se automaattisesti tulee siihen sitten. No te olette molemmat kirjoittanut kanssa chillariin, niin minkälaisia ajatuksia chillariin kirjoittaminen teissä herättää? Raija. Anteeksi. Kun tietää, minkä henkisille ihmisille kirjoittaa, niin voi niin kuin rohkeammin heittää kaikkia asioita, sanoja, ajatuksia. Ei tarvitse pohtia, että voinko mä nyt sanoa näin tai pitääkö mun sanoa näin. Että se chillariin kirjoittaminen on mun mielestä vapaata ja tämmöistä avointa. Tai ainakin oli, on varmaan vieläkin. Entäs Heikki? Slangi on oikeastaan semmoinen, että ja sen takia silloin 200 vuotta sitten sitä pidettiin hirveän huonona, raakana ja muuna kielenä, että sillä on aina voinut puhua semmoisista asioista, mistä keskiluokkaisissa perheissä ei ole saanut puhua.
slangi on, jos katsotaan mitä sanoja sieltä löytyy, niin se on ollut myös tämmöinen erilainen kieli. Mitkä se on ne yleisimmät aiheluokat slangissa? No kaikkein eniten on slangisanoja yleiskielen sanasta tyttö. Yli 600 erilaista. Kun me Jeongdok Kimin kanssa tehtiin tätä Suomi Study-sanakirjaa. Mutta kyllä siellä ei tarvitse kovin kauas mennä, niin alkaa tulla jo sitten semmoisia, joita nyt ei ehkä tässä kannata mainita. Ne liittyy esimerkiksi dokaamiseen kyllä, että on, nehän no joo, on sellaisia joo, kyllä sen sanoja. Kyllä. Joo, näin on. Nyt jos te olette ollut mukana siis Zillarinhan syntyhetkiltä asti, muistaakseni molemmat oli suunnilleen perustamassa lehteä, olitteko? Joo, kyllä. Miten teidän mielestä Zillari on muuttunut tässä vuosien varrella? No, vai onko se muuttunut? No, on se ulkonäöltänsä ainakin muuttunut. Se on niin kuin aikakauslehdet, kaikki muutkin nykyään, ihan samanlainen. Tietysti kirjoittamisen aiheet ja kirjoittajat vaihtuu ja se lehden tyyli muuttuu aina niiden mukaan, jotka sitä tekee. Se on myöskin ihan selkeä juttu, mutta on se siitä paperilehdestä paljonkin muuttunut. Tämä tulee aikanaan olemaan semmoinen Stadin historian ja kulttuurihistorian aarrearkku. Ei näitä juttuja missään muualla ole. Ja ilman Zillaria ne olisi jäänyt kirjoittamatta. Tunnette te kaikki Zillari-lehden? Olette te lukenut sitä? Jos te ette ole lukenut sitä, niin tässä kulttiständillä niin on jaettavissa. Siitä voi ilmaiseksi ottaa mukaan näytennumeron. Ja Stadin slangilla on myös oma ständi, missä myös on Zillari-lehti. Ja myös tämä uusinta myytävänä, se on 7A132. Ja Heikki sanoi aivan oikein, että tämä on tällainen aarreaitta. Muistan silloin, kun olen itse tullut mukaan slangiin joskus noin 20 vuotta sitten, niin hirveän paljon oli lapsuusmuisteluita, mitkä liittyivät Stadissa sota-aikaan, eli Kriguun. Ja olen niin ilahtunut siitä, että koko ajan alkaa olla lähempänä sitä aikaa, mikä mäkin muistan, koska sitten Kriguajasta mä en niin voi itse omakohtaisesti kertoa yhtään mitään. Ja kun lukeekin, niin ne on erilaisia ne jutut. Niin se on ihan totta, että se on todellakin muistelmien aarreaitta. Ja toinen, Zillarissahan on paljon myös juttuja ihan siis nyky-Helsingistä. Ja suurin osa on kirjoitettu kuitenkin slangiksi, että siinä tavallaan saa juuri sitä mielenkiintoista helsinkiläiskieltä. Minkälaiset aiheet teidän mielestä sopii parhaiten Zillariin? Oliko vaikea kysymys? Joo. Siis minkälaiset aiheet? No mä en tiedä, kun mä siis kaipaan muunkinlaisia juttuja kuin pelkkiä muistoja lapsuudesta. On tietysti hyvä, että niitä muistoja on just siitä syystä, kun Heikkikin sanoi, että se tulee olemaan aarea, että vanhoille Helsingin muistoille. Mutta iloisia juttuja nykypäivän tapahtumista, ei pelkkää marinaa, eikä pelkkää muistelmaa, jotakin hauskaa mielellään myöskin. No entäs Heikki? No yleensä aina käy niin, että juttu syntyy, kun määräpäivä on yli huomenna tai huomenna. Ei siinä hirveästi ehdi miettiä sitten, mutta nyt on semmoisia juttuja on viime aikoina tehnyt, mihin löytyy sitten aineistoa myös yliopiston kirjaston tai kansalliskirjaston digitoiduista sanomalehdistä, että voi kirjoittaa jostakin asiasta ja ottaa sitten myös ihan sen aikaisia lehtijuttuja siihen mukaan. Niin uusimmassa Zillarissa Heikki kirjoittaa muun muassa Spurgusta. Haluatko lyhyesti referoida, miksi kirjoitit Spurgusta? Joo, se oli opetushallitus julkaisi kirjan, jossa yhden luvun nimi on Spurgu. Ja sitten
opetushallitus antoi ohjeita, mitä opettajien pitäisi sitten kysyä oppilailta. Ja yksi kysymys oli, miksi spurgu haisee pahalta. Ja sitten siitä tuli semmoinen kalabaliikki, että opetushallitus veti ohjeet pois. Ja sitten mä katoin sitä kirjaa, ja miksi spurgu haisee pahalta. No se haisee pahalta, kun sillä ei ole kylpyhuonetta. No sitten mä kirjoitin tästä spurgusta ja pultsarista ihan siitä lähtien, kun juottiin pulituuria ja asuttiin sitten, missä asuttiin. Ja siinähän sitten tuli liekkihotellit ja muut. Eli tässä Heikki usein näihin omiin juttuihinsa niin löytää alun jostain slangisanasta, mutta sitten niistä kasvaa sellaisia tietopankkeja oikeastaan siitä aiheesta. Vähän samaan tapaan kuin Heikin kirja Sloboa Stadissa, missä on lainasanoja venäjän kielestä, mitkä on slangiin tullut joskus kauan sitten, niin siinä on myös paljon tällaisia esimerkkejä. Haluatko lyhyesti kertoa tämän kirjan tekemisestä? No se oli aika nopeasti ryhdyin siihen sitä tekemään, ja se oli tavallaan semmoinen tilanne, että elämäntilanne, että jäin yhtäkkiä aika nopeasti yksin, ja vaimoni Marjatta kuoli, menehtyi haimasyöpään, ja en tiennyt mitä muuta tekisin sitten, en muuta osannut kuin kirjoittaa, ja ajattelin, että tuossa on hyvä aihe, ja se tuli sitten aika nopeasti, vajaassa parissa vuodessa. Niin vajaassa parissa vuodessa, että se on tietysti aikasykli aika lyhyesti. Hyvä, meidän aika alkaa olla aika lopuillaan tässä, niin ihan lopuksi haluan vielä siteerata. Tuula Uusi-Hallila kirjoitti äidinkielen opettajien lehteen luettumaan tämän meidän kirjanin arvostelun. Ja nythän slangia näkee aika monessa paikassa, sitä käytetään mainoksissa, jotkut yrityksetkin uskaltaa käyttää sitä. Ja jos Raijakin jo kouluaikoinaan uskalsi antaa oppilaiden kirjoittaa slangia, niin tämä on Tuulalta arvio meidän kirjasta. Skrivaa snygisti on ennen muuta asenneopas. Ehkä opettajan kannattaa antaa angstisille nuorille välillä lupa kirjoittaa aivan omalla kielellään ilman virheiden pelkoa. Kirjoittamisen lukot voisivat aueta. Elämästä voisi tulla vähän iisimpää. Eli käyttäkää teki slangia, niin elämä voi olla vähän iisimpää. Kiitoksia kaikille ja erityisesti Raijalle ja Heikille. Kiitos.